Opiskelee Vilnan yliopistossa toista vuotta filosofiaa. Aika monen pretty boy. No onko siellä jotain vikaa vai? Tumbo. Mitä nyt? Sitä ei sovittu yhtään kuka toi tyyppi on. Jos mä tähän lähden, mitä en tehnyt muiden tähden, niin ole mulle sen arvoinen. Sulla oli kiva, kevyt suhde. Sait pillua ja kupia ja nyt sä voitkin sit perääntyä takas sinne sun kivaan teini-elämään. Aion olla silmin nähden onnellinen. Miks aina pelastat mut? Ehkä mä pidän susta erityisesti. Baby, räjä!